Moi! Kesässä tunnelmis ostin huutokaupoista DS3. Halvalla kun sai, niin taas sortuu ranoihin. Selvitetään kohta, onko tää ripeä, rapea vai nopea vai mikä tässä on niin meno tämän autonkaan. Halpa se oli ainakin. Lähtökohdat oli ihan suht hyvät. Käy 3. THP 1.6 moottori, oli tosi hyvä peli. 6 vikakoodia oli ostettaessa. Ja ensimmäinen niistä, mitä tähän tehtiin, oli tämän korkeapainesuuttimen vaihto. Niissä 6 vikakoodista yksi näytti, että siellä on nelossuuttimella niin oikari, ja vaihtamalla se hävisi siitä, niin löytyi muuten hyllytavarassa niitä Suomesta. Eli ei vissiin mikään ihan semmonen harvinainen vika näissä laatupeleissä. Tosiaan tähän on kansi vaihdettu, jakoketju duunattu, mutta se mitä tähän ei ole vielä tehty, niin on tää korkeapaine bensapumppu. Se on tossa noin, vaihdetaan se, selvitellään kuinka paljon se auttaa tähän käyntiin, että häviikö tää viimeinenkin vikakoodi täältä näin, mikä sanoo, että P0087 Petrol High Pressure Regulation Fault, eli tässä se bensan paine nousee tarpeeksi ylös. Ihan logistakin katsoo kun ajaa, niin ei oikein jaksa nostaa sitä sinne. Niin. Tässä on pikkusia semmosia jonnemaisia vivahteita tässä autossa, jotta mä pääsisin vihkiytyä tunnelmaan, niin ei muuta kuin megis naamaa ja korkeapainepumppu irti, niin mä kerron sit lisää, mikä tässä autossa oli niin jonnea. Yhtä tarkemmin kun katsoo tätä korkeapainepumppua, niin kyllä tosta huomaa, että mitäs täällä onkaan. Täällä on vähän joku ehkä käynyt, kun viilapenkin järjet ja tää keskimmäinen mutteri tosta, niin tommonen joku spesiaalimutteri. Toi on ihan mylvätty jollain. Ehkä joku huomannut, että siinä saattaa olla jotain ongelmaa. 3 ruuvia, 1 sähköjohto ja pari bensajuttua, eli korkeapaine, bensalinja ja sitten polttoaineen tulo. Otetaan irti ja ihmetellään. Ai ei. Plop. Easy peasy. On muuten hyvät pihti. Bensalinja. Tää rätti alla valmiina keräämässä. Plops. Nyt olisi käyttää muuten akkuja. Bensan kanssa pelaan. Voipi olla parempi. Sitten pitää laistaa toi putki tuolta toisesta päästä. Yltääköhän se nyt tästä. Pikku patentti piti tehdä tämä. Ei ollut oikein sopivaa varttista jatkoa, niin 3 kaseesta ja parista adapterista semmonen syntyy. Ei tää varmaan kukaan muu ole ennen mua ollut tosiaan kuin pumpusjälkiä. Ja nämä on mun mielestä vähän puuiloruuvin näköisiä. OF lukee tuossa noin ja yksi on selkeästi niinku vakio. Kai se sitten, ei sehän lähti ihan vaan kun kolautti. Lol. Voiko tää elämä ranujen kanssa olla näin helppoa? Onhan täälläkin. Viilapenkissä ollut kiinni. Tosta noin näkee. Joo. Ehkä tätä on joku käynyt vähän koplaamassa. Tää pumppu 3 hunttia. Oli tää näin. Ja eBaystä tuli myyjä katto VIN-koodilla, että pitäisi täsmää tähän mobileen. Ja muuta kuin uusi pumppu vaan tonne paikalle. Ei kun vetoja. Yeah.
11 newtonia. Vaikea homma. Tulppien irrotus. Ei todellista. Mä lähtisin. Ahaa, oikein vimpan päälle tulppa. No kiva. Siellä on joku tommonen. Tulppa, mutta sisällä paskaa. Aika jees. Täpä kurkkaisin. Mitähän siellä on? Jotainhan siellä oli ylläriä siellä pumpun sisällä, eli aika outo juttu. Tuolla röörissä oli tommonen. Ja sitten se paljastui siitä, kun otti tuon tulpan pois ja sieltä tuli semmonen ihme nöytä pihalla. Nyt se näyttää niinku tyhjältä. Se olisi siellä. Ei muuta kuin tulille. Megistölkki meni. Varuit vesiletku tohon Ollille. Päättää pahat. Oli batteri kiinni. Direct injection. Sieltä varmaan löytyy bensanpaine. Railipaine 4. 5 haluu. Ei varmaan vuoda, jos on 4. Siinä jännittää. Piukut sillä, että pääsee äkkiä taivaan pihalle täältä. Jumas kegga! Sehän käy! Railipaine 63. Ja 40. Ja 51. Juman kekka! En mä tiedä tarviiks tosta Jonne jutusta selittää enää se enempää, eiköhän se kuulu tosta. Miksi tässä on tämmösiä jonnemaisia vivahteita? Meno on kun Fast and Furiousissa, kyllä viheltää ja pörisee. Mä käyn heittää pikku koeajoja. Niin kuin näkyy, flekti huutaa. Ei vikavaloja. Jee! Perinä putki pärpärpää. Se oli siinä tää video ja kiitti kun katsoit ja nähdään taas seuraavalla videolla ja mä yritän päästä eroon näistä ranuista ja tästä huutokaupat jutuista. Ei osta näitä tämmösiä mahtavia menopelejä enää sieltä, niin pääsi vähän välillä tekemään tää appeliikin. Se on moro!